Tervetuloa aamiaiselle mun kanssa. Mä tein teille tänään Eggs Benedicts ja tää on lähtöisin Jenkeistä 1800-luvun puolesta välistä. Herra Benedict halusi krapularuokaa ja se sekoitti kaikkia omia lemppareitaan, että sillä oli pekonia, hollandaiskastiketta, kananmunia, rasvassa paistettua, mikä tekee hyvää siihen oloon. Mä teen tänään teille siitä versio, että mä jätän sen pekonin pois ja käytän sitten jokirapuja. Ja aloitetaan sitten uppomunista, mitkä mä teen tänään hiukan erillä tavalla. Eli mulla on tuolla sirkulaattori, mihin on asetettu täydellinen lämpötila. Eli täältä voi nähdä 64 astetta ja se toimii ihan upeasti. Ja mä otan tosta nyt reikäkauhan ja asetan kananmunat tänne 64 asteen lämpöön. Ne saa olla täällä semmonen 20 minuuttia, 30 minuuttia, silloin niistä tulee oikein hyvää. Eli mun ei tarvitse nyt näistä kananmunista huolehtia ollenkaan, eli nämä tulee täällä nyt aivan itsestään siinä aikana, kun mä teen kaikkea muuta. Nyt mä alan tekemään sitten hollandaisia. Hollandaisiahan pidetään aina tämmönen ranskalainen voikastike, mitä pidetään hyvinkin vaikeana, että siinä yleensä leikkaa tai jotain muuta tuleekin munakokkelia eikä kastiketta, niin mä näytän teille nyt oikein niin helpon tavan, miten sen voi tehdä. Mulla on täällä kattilassa nyt 300 grammaa voita ja mä laitan tästä levyn päälle ja sulatan tämän voin ja nostan sen kiehumispisteeseen. Ja siinä aikana mä erottelen sitten kananmunat. Ja kananmunatkin on aika helppo erottaa, että rikotaan ne kulhoon. Tuossa mulla on 300 grammaa voita, niin siihen tarvitaan 7 kananmunaa. Ja tässä mulla on nyt sitten blenderi. Niin kuin näette, täällä on kananmunat. Mä ihan tosta vaan sormi otan, niin mä saan täydellisen keltuaisen täältä. Ei tuu valkuasta joukkoa ollenkaan. Itse sain tämän saman ruuan. Berliinissä kavereiden kanssa mentiin Pearl Jamin keikalle ja siinä just pienessä aamukankkusessa oltiin, niin siellä oli tarjolla tämmönen jokirapu Benedict ja siitä hetkestä kun mä sen söin, niin tajusin, että tää on yksi ehkä mun lempiruuista ja nyt haluaisin oikeastaan teille myös näyttää, kuinka herkullista tää on. Ja omat twistin on tuonut sitten tähän annokseen sitten lisäämällä tilli, mikä meille suomalaisille on varmaan sellainen oikein pyhä ja upea yrtti, mikä antaa makua ja väriä ja aromia sitten ruokaan. No niin, siellä on nyt sitten keltuaiset. Otetaan tästä oikein loistavaa Rajamäen kotimaista väkiviinaetikkaa. Tätä me käyttää ehkä liian vähän. Tää on upea tuote, mistä saadaan aina hyvät hapot. Ja mä laitan tänne noin 3 ruokalusikkaa. Ja koska tää etikka tähän on itsessään todella hapokasta, niin haetaan siihen myös sitten makeutta. Laitetaan tästä sokerijoukkoon. Vähän reilu ruokalusikallinen. Ja sitten mulla on täällä punaista voita, niin mä en suolaa tässä vaiheessa lisää. Mä katson minkä verran suolaa tulee nyt tästä itse voista tuohon kastikkeeseen. Ja sen jälkeen sitten lisätään just tarvitaan. Tässä vaiheessa ottaa sitten tilliä. Aivan upea tuoksu. Tästäkin tuntee, kun kokeilee näitä varsia, jota oikein narskuu, että tää on tuoretta ja oikein loistavaa laatua. Ja koska tää menee hetken päästä tuonne blenderiin, niin tää ei tarvitse hyvin tämmöiseksi rouheeksi palaseksi vetästä. Ja aina kun veitsen kanssa ollaan tekemissä, niin täytyy muistaa, ettei sormet jää se tuonne väliin. Ja ei haittaa, vaikka vartta menee, näissä on niin tosi upea maku. Noin. Ja täältä otetaan sitten hiukan musta pippuria. Jätetään tuonne blenderiin. Sitten tilli. Ja nyt sitten suljetaan luukku ja tässähän hetken päästä tulee sitten kova meteli, kun mä laitan blenderin päälle, niin seurataan nyt mitä tässä tapahtuu, niin mä en sitten yritä huutaa tässä päällä. Eli tässä vaiheessa mulla on nyt keltuaiset, etikka, sokeri ja tilli sekoitettu. Ja kattilassa täällä mulla kiehuu voi, minkä mä alan nyt sitten kuumana kaataan tuohon päälle, eli se emulsoi sitten tämän koko tuotteen. Eli se kypsentää sen ja samalla kun siinä on nopea vatkaaminen mukana, se emulsoi ikään kuin tehdäänkin rasvakastikkeet. Eli ei muuta kuin
voimaa taas päälle ja aletaan tekemään soosi. Eli nyt meillä on kastike tässä valmiina. Siellä on kananmunat tulossa. Seuraavaksi me tarvitaan leipä. Ja nyt mulla on tässä tämmöstä oikein hyvää suomalaista perunaleipää, mitä me käytetään sitten tähän. Tässä mulla on parilla kuumana. Mulla on tuonne 200 astetta, niin saadaan siihen oikein upeat sitten rapea pinta ja kaunis väri. Niin laittaa nämä nyt sitten tänne parilalle paahtumaan. Ja siinä aikana kun mulla leivät paahtuu, mä otan sitten shalottisipulin. Ja leikataan tää sitten ihan kuutioksi. Käytetään tää noiden sipuloiden kanssa, rapujen kanssa ihan hetken päästä tuossa pannulla. Annokseen sitten pikkusen tuodaan lisää hapokkuutta tästä tomaatin kautta ja samalla myös nättiä väriä. Kotimaiset jokiravut esille. Tähän on oikein hienoa tämmöstä kausituotetta, mitä nykyään saa toki ympäri vuodenkin. Siinä on makua, keittää se hetki pois. Aletaan kokoamaan annos. Laitetaan tohon leipä, reikäkauhalla tässä tätä ja ihanaa jokirapua. Kananmunat, mitkä on ollut täällä noin puoli tuntia, aukastaan. Ja sieltä tulee uppomunanumet. Täältä tulee sitten toinen. Ja sitten tähän päälle vielä meidän hollandaiskastike. Sianmätiä. Vähän tomaattia. Avots. Siinä olisi sitten jokirapu Benedict. Ei muuta kuin herkuttelemaan.